Saapui ruupikonna, viheriäinen konna, viheriäinen konna, ja punasepän söi. Radio Berlioz, riippumattoman tiedonkulun oma kanava. Joo, siis elokuvien ja TV-sarjojen antama kuva vampyyreistä on markkinavoimien vääristämä, eikä vastaa todellisuutta. Ei pidä esimerkiksi ollenkaan paikkaansa, että kenestä tahansa, jota vampyyri puree, tulee vampyyri. Sellaista tapahtuu vain kehnoissa elokuvissa. McDonald's on pikaruokaketju. Ravintoketju sen sijaan on luonnontieteellinen käsite ja muodostuu kasveista ja eläimistä, jotka ovat ravinnon kuluttajatyyppisin sidoksin suhteessa toisiinsa. Ihmisen katsotaan olevan ravintoketjun huipulla, koska hän voi syödä kenet tahansa, milloin tahansa. Mutta tosiasiassa on olemassa vielä korkeampi ravintoketjun taso. Ihmisiä hallitseva eliitti. Vampyyrit. 5. maailmanvalta. Vamperium. Vampyyrien yleismaailmallinen imperium. Nimetön diktatuuri. Hei, pst, kaveri! Kaikki maailman vampyyrit pistävät säännöllisesti roponsa likoon kulloinkin tekeillä olevan vampyyrielokuvan puolesta, jottei totuus meistä paljastuisi. Nyt on kuitenkin totuuden aika. Eihän tämä ikuisuuksiin voi jatkua. Salainen vampyyrien eliitti hallitsee ihmisiä, mutta ei voi tehdä sitä suoraan. Siksi on perustettu kaldealaisten seura, jonka ikiaikaisena tehtävänä on toimia yhdyssiteenä ihmistä ja vampyyrien välillä. Vampyyrit hallitsevat meitä kaldealaisia, ja me hallitsemme ihmisiä niiden valtarakenteiden kautta, joihin kuulumme. Pääprovokaattori Samartsev, miksi kaikkia herrahissejä valvovan ihmisten salaseuran pitää tehdä töitä vampyyreille? Koska he pystyvät degustoimalla näkemään sieluumme. Ja koska perinteet velvoittavat. Nykymuodossaan seura on ollut olemassa uuden Babylonian kuningaskunnan ajoilta, jolloin Babylonia hallitsi kaldealaisdynastia. Noilta ajoilta peräisin olevassa Gilgamesh-eepoksessa kuvataan ensi kerran elämän puu, joka on järjestömme silmäterä ja tunnus. Elämän puu on suuren jumalattaren talo. Suuri jumalatar tunnetaan nimillä Istar ja suuri lepakko. Vampyyrien perimätiedon mukaan maapallo ja maailmankaikkeus sen ympärillä suunniteltiin Istarille vankilaksi, rangaistukseksi rikoksista, joita meidän ymmärryksemme ei kykene käsittämään. Osana rangaistusta Istar tuomittiin unohtamaan, mistä hänet karkoitettiin, kuka hänet karkoitti ja mikä oli hänen rikoksensa. Näitä kysymyksiä selvittämään muistinsa menettänyt jumalatar loi herrarodun. Vampyyrien kansallisasu on musta väri. Opiskeluaikanaan nuori vampyyri säilyttää suurelta lepakolta perimänsä jumalallisen puhtauden ja pukeutuu usein kevytmielisesti. Kypsyessään hänelle kuitenkin selviää, ettei pimeydessä ole valoa, eikä sitä koskaan tulekaan. Silloin vampyyri pukeutuu mustaan, ikuiseen suruasuun. Hän ryhtyy yhtä mustaksi kuin hänen päivittäin kohtaamansa sydämet. Vampyyrilepakko, latinankieliseltä nimeltään Desmontus rotundus, eli iso veren imiä, on innoittanut populaarikulttuuria vuosisatoja, mutta tässä lähetyksessä me veisaamme näistä tarinoista ja kerromme, keitä vampyyrit todella ovat. Vampyyrit ovat olleet olemassa kymmeniä miljoonia vuosia. Kyllä, juuri näin. Käytimme siihen aikaan ravinnoksamme dinosaurusten punaista nestettä. Dinosaurusdegustaatioita. Harasho. Voitko kuvitella? Dinosaurusten kuoltua vaihdoimme sapelihammastiikereihin ja muihin petoihin. Ei ole löydetty fossiileita. Esivampyyrit olivat ensimmäinen sivistynyt sivilisaatio. He polttivat vainajansa. Maailmanlaajuinen katastrofi tuhosi sen. Asteroidi, Meksikonlahti ja... Valtavat hyökyaallot pyyhkäisivät pois kaiken elollisen. Suuri lepakko selvisi kohoamalla ilmaan. Raamatussa on jäljellä noiden päivien muisto.
Maa oli autio ja tyhjä, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Vampyyrit pelastuivat katastrofista ulkoistamalla oman olemuksensa. Heistä tuli kieliä. Kieli on vampyyrin sielu ja olemus. Poimuinen ja oranssinvärinen kalvo, joka kasvaa kiinni kantajansa kitalakeen. Kieli on kuin muistikortti, kuolematon, siirrettävä persona, joka siirtyy kantajalta kantajalle. Kieli kykenee elämään vain symbioosissa, sitä kantavan ihmisruumiin kanssa. Kaikki vampyyrin kokoama muistiaines katoaa kielen siirtyessä uuteen ruumiiseen. Kieli siis jonkun aivojen osan vai? Ei, pikemminkin aivoihin lisätään täydennysosa ja ne siirtyvät korkeammalle tasolle. Kieli korvaa aivotumakkeet ja ryhtyy kontaktiin otsalohkon kanssa. Vampyyrin purressa uhriaan. Tämän ihoa eivät puhkaise itse vampyyrin hampaat, vaan niiden tuottama tupakan sytyttimen pietsokiteellisen kipinän kaltainen sähköpurkaus. Sähköpurkauksen jälkeen haavan ylle syntyy pikkuruinen tyhjiö, johon imeytyy muutama pisara verta. Uhrin ihoon ei ihannetapauksessa jää minkäänlaisia jälkiä. Kielen lähettämä psyykkinen komento, niin kutsuttu suuren lepakon huuto, vaivuttaa uhrin hetkelliseen horrokseen. Uhri ei tajua puremaa persoonallisuuden tasolla, vaan kerrosta alempana aivojen eläimellisellä yhteys- ja valenssivyöhykkeellä. Ihminen tuntee pureman aikana joko järjetöntä väsymystä, pahoja aavistuksia tai äkillistä heikkoutta. Evoluution kehittyneen suojamekanismin ansiosta uhrin mieli käyttää kaikkia mahdollisia keinoja peittääkseen sen, mitä tekeillä on. Radio Berlioz. Ja nyt seuraavaksi todellinen sensaatio. Olemme saaneet käsimme nuoren vampyyrin, entisen lastaajan, henkilökohtaisia äänitteitä. Olin syntymästäni saakka asunut kaksin äitini kanssa Moskovassa, dramaturgien ammattiliittokomitean talossa Sokolin metroaseman lähellä. Talo edusti neuvostoluokituksen korkeinta tasoa. Se oli beessin värinen, tietyllä tapaa länsimaistyyppinen tiilikerrostalo. Sellaisissa asustivat keskuskomitean johtoporras ja Neuvostoliiton henkisen eliitin valiokerrokset. Äidillä ja minulla oli pieni kaksio, sen tapainen, josta auringonlaskun maissa käytettäisiin sanoja one bedroom. Arkkitehti oli suunnitellut huoneeni makuuhuoneeksi. Se oli pieni ja pitkänomainen, ja pikkuruisesta ikkunasta avautui näkymä parkkipaikalle. En saanut sisustaa sitä oman makuni mukaan. Äiti valitsi tapetin värin, päätti sängyn ja pöydän paikan, ja määräsi jopa senkin, mitä seinille ripustettiin. Tästä syntyi yhteenottoja. Kerran nimitin äitiä pikkuneuvostovallaksi, minkä jälkeen emme puhuneet kokonaiseen viikkoon. Mikään ei olisi voinut loukata häntä enemmän. Äitini, pitkä, laiha, kuivakka naamainen nainen, oli aikoinaan kuulunut toisinajattelijapiireihin. Metron porttiin tunget 5 kopeekkaa. Pari siviili kyttää kannoilla. Seisot ruokakaupan vodkajonossa. Pari salaa kyttää kulman takana. Sängystäni oikealla olevaa seinää koristi 2 pientä taulua. Toinen taulu esitti ruukkuun istutettua sitruunapuuta, toinen samanlainen appelsiinipuuta. Aivan sängyn yläpuolella taas riippui sydämen muotoinen punottu viuhka. Läyhyttelyyn se oli liian suuri. Sydänkaarien välisessä syvennyksessä oli pyöreä kädensija, joka sai viuhkan näyttämään jättiläismäiseltä, pienipäiseltä lepakolta. Keskikohta oli lakattu punaiseksi. Minusta se oli vampyyrilepakko. Olin lukenut sellaisista maailman ympärilehdestä. Sellainen, joka heräsi henkiin öisin ja lepäili päivät seinillä. Juotu veri kuulsi sen ihon läpi, kuten hytty sen vatsassa. Ja siksi viuhkan keskellä oli punainen täplä. Veri oli arvelujeni mukaan minun omaani. Lopulta oltiin siinä pisteessä, että aloin pelätä pimeää.
Seinille levittäytyneen vampyyrilepakon läsnäolo oli fyysisesti aistittavissa ja piti sytyttää valot, että se olisi jälleen muuttunut palmunlehväviuhkaksi. Äidille ei kannattanut valittaa, siksi tyydyinkin liimaamaan viuhkan häneltä salaa Moment-liimalla tapettiin. Silloin pelkoni katosi. Radio Berlioz, riippumattoman tiedonkulun oma kanava. Ihminen syntyy maailmaan tuottaakseen glamour-tiivisteestä paplosta. Eri vuosisatoina sitä on kutsuttu eri nimillä, mutta ihmisen kohtalon kaava ei ole muuttunut miksikään. Illuusio, raha, illuusio. 500 000 vuotta sitten alkoi vampyyrimaailmassa hengen vallankumous. Vampyyrit päättivät kehittää lypsykarjaeläimen tuottamaan ravintoa. Ei kuitenkaan verta, niin kuin populaarikulttuurin mukaan voisimme sanoa, vaan erityistä rahasta tehtyä juomaa. Bablosta! Miten vampyyrit loivat ihmistä? Me emme luoneet ihmistä. Me jalostimme hänet apinasta Afrikassa 180 000 vuotta sitten. Me kehitimme aivan erityistyyppisen eläimen, jolla on A-mieli ja B-mieli. Mutta mitä ovat A- ja B-mieli? Sinä olet ihminen. Sinulla on 2 mieltä, A ja B. A-mieltä ohjaavat refleksit ja vaistot. Se heijastaa ympäröivää maailmaa sellaisenaan. B-mieli tuottaa itsestään käsin harhoja ja mielikuvia ja liittää ne osaksi A-mielen tekemiä havaintoja. Kuvittele, että seisot kadulla ja katselet 2 kasinon eteen pysäköityä autoa. Ne ovat ulkoisesti miltei samanlaisia, pitkiä ja mustia. Kun panet merkille erot korin ja lamppujen muotoilussa, niin silloin toiminnassa on sinun A-mielesi. Kun taas näet 2 mersua, joista toinen on ylellinen ja toinen taas nolomuinaisia Brezhnevin kaudelta, niin silloin toimii sinun B-mielesi. Se tuottaa pääsi revontulia, jotka sinä näet 2 auton ominaisuuksia. Miksi sitten kaikki ihmiset ajattelevat samalla tavalla nuo 2 autoa nähdessään, että toinen on ylellinen ja toinen on nolo? Koska näiden ihmisten B-mieli on viritetty samalle aallonpituudelle. Aivot ovat laite, joka tuottaa sen, mitä me kutsumme maailmaksi. Joskus paplosta kutsutaan punaiseksi nesteeksi. Enlil ilmaisee asian tieteellisesti. Avot voivat sekä vastaanottaa signaaleja että lähettää niitä. B-mieli on lähetinantenni, joka saa ihmisen tavoittelemaan rahaa, tai oikeammin rahan ideaa. Ihminen kuluttaa rahaa ja jalostaa sitä samalla M5-aggregaatiksi. M5-aggregaatti eli rahan lopullinen olomuoto. Ihmisen elinvoiman tiiviste. Taloustieteessä rahan olomuotoja nimitetään aggregaateiksi. Aggregaatit M0, M1, M2 ja M3 ovat käteisrahan, rahamarkkinoiden ja velkasitoumusten muotoja. M4-aggregaattiin sisältyy suullinen sopimus voiton tasaamisesta osapuolten. Konjakkia juodaan. Paplosta imetään. Nämä 4 ensimmäistä aggregaattia ovat kuitenkin vain ihmisten tajunnassa olevia kangastuksia, B-mielen tuottamia. M5-aggregaatti, eli rahan lopullinen olomuoto, on ainoana aggregaattina todellisuudessa olemassa. Se on tietynlaista psyykkistä energiaa, jota ihminen erittää käydessään taistelua muista aggregaateista. Mitä raha on? Se on maailman symbolista verta. Kaikki on sen varassa niin ihmisten kuin meidänkin maailmassamme. Tosin eri tavalla, sillä me elämme todellisuudessa, ihmiset illuusiomaailmassa. Kun ihmisten aivot keskitetään yhteen ja samaan abstraktioon, eli rahaan, ja ne viritetään samalla tavalla, ne kaikki lähettävät energiaa samalla aallonpituudella. Tuo aallonpituus on nimenomaan raha, ja siitä me etätislaamme Babloksen. Rahan voisi sanoa olevan B-mielen puhdistettu ja raffinoitu tuote. Tiedätkö, mikä on ihmisen tärkein erityispiirre biologisena lajina?
Ihmiset ajavat jatkuvasti takaa omassa päässään syntyviä näkyjä, mutta jostain syystä he eivät aja niitä takaa päänsä sisällä, vaan fyysisessä reaalimaailmassa, johon näyt siirretään. Kun ne näyt sitten hälvenevät, ihminen pysähtyy ja sanoo, voi äiti, mitä ihmettä se oli. Sama asia tapahtuu säännöllisin väliajoin eikä vain yksilöille, sivilisaatioille. Se on luontaista. Sillä meidän paploksemmehan tuotetaan juuri ihmisen illuusioista. Jo Kreivi Dracula sanoi, image is nothing, thirst is everything. Onko vampyyreilläkin kohtalon kaava? Punainen neste, raha, punainen neste. Jos unohdamme poliittisen korrektiuden, se on sama kuin veri, raha, paplos. Radio Berlioz, riippumattoman tiedonkulun oma kanava. Kristus on köyhien Jahve. Jumalan luo, Jumalan sanan tietä. Rukoushuone, Logos Katakomba. Etana. Fujin huipulle kun kiipeät, hitaasti kulje. High treason, putiikki ajattelevalle elitille. Sana loukku on muodostettu sanasta lounas ja johtimesta KKU, jolla muodostetaan sen tapaisia substantiiveja kuin prenkku ja runkku. Eikö liene liian aikaista kutsua tällaiseen sananmuodostustapaan taipuvaista kansaa demokratian ja edistyksen lippujen alle? Venäläisen elämän hengellisyys merkitsee sitä, että Venäjällä tärkein tuotettava ja kulutettava hyödyke ei ole aineellinen hyvä, vaan pullistelu. Hengellisyyden puute on kyvyttömyyttä pullistella asiaan kuuluvalla tavalla. Kyky syntyy kokemuksen ja rahan myötä, sillä kukaan ei ole sen vähemmän hengellinen kuin pikkupomo. Järjetön ja armoton pullistelu on Venäjällä tavallinen sairaus, joka tarttuu vampyyreihinkin. Se ei johdu moukkamaisesta kansanluonteestamme, vaan eurooppalaisen hienostuneisuuden ja aasialaisen oikeudettomuuden yhdistämisestä, joka on elämämme syvin olemus. Pöyhkeilevä venäläinen ei suinkaan yritä osoittaa olevansa parempi kuin ne, joiden edessä hän pullistelee. Päinvastoin. Hän huutaa, katsokaa, olen samanlainen kuin te. Minäkin ansaitsen onnen, en halua joutua halveksituksi siitä syystä, että elämä on kohdellut minua niin julmasti. Tämän kykenee aidosti ymmärtämään ainoastaan myötä elämällä. Mutta miksi punaiseksi nesteeksi kutsutaan sekä bablosta että ihmisen verta? Se on yksi ja sama asia dialektisen kehitysspiraalin eri tasoilla. Ei vain väriltään, vaan myös olemukseltaan. Kuten esimerkiksi olut ja konjakki. Ero on sen olemuksen pitoisuudessa. Ihmisessä on 5 litraa punaista nestettä, mutta paplosta hänestä voidaan koko elämän aikana saada enintään gramma. Lisäksi on niin, että vain valkoihoinen amerikkalaisprotestantti tuottaa gramman, meikärusakot taas paljon vähemmän. Pitääkin tarjota sinulle. Hei! Onko meillä paplosta? Ei ole. Istarilla Paplos on minun maitoani. on 2 persoonaa, maallinen ja jumalinen. Maallinen persoona on hänen vaihtuva päänsä. Hänen jumalallinen persoonallisuutensa sijaitsee hänen selkärangassaan. Vampyyri kuolee aina, kun jumalattaren maallinen persoonallisuus vaihtuu. Tarvitaan näet ylimääräinen kieli, jotta uusi pää voitaisiin liittää selkärangan sisällä kulkevaan mielen ytimeen. Dollarisetelissä on kuva, pyramidi ja silmä. Pyramidi on jumalattaren ruumis, johon paplos tiivistyy, ja se pyramidin silmä on vaihdettavan pään merkki. Päänvaihdon ansiosta suhde ihmisiin on uusinnettavissa ja heidät kyetään näkemään tapahtuipa mitä tahansa. Silmä on erillään pyramidista ja siksi vampyyreille ei ole tärkeää, mihin ihmiset uskovat 100 vuoden päästä. Meidän mielestämme elämää voi tarkastella vertauskuvallisena kiipeämisenä pyhälle vuorelle, jonka huipulla Istar-jumalatar odottaa meitä. Sakraalisymboliikka tulee ymmärtää täsmälleen käänteisenä. Huippu on pohja. Tyhjyys on täyteys. Suuremmoinen ura. Äärimmäinen pudotus. Aito stadion on pyramidi.
ja kaikkein korkein torni on kaikista syvin kuilu. Mitä hittoa? Dubrovnik, nauhoitatko sinä näitä juttuja? Mitä historia minusta sanoo? No näin. Taas yksi surkimus jäi roikkumaan komeroon. Vaan saapui ruupikonna, viheriäinen konna, viheriäinen konna, ja punasepän söi. Se aavistanut lainkaan, ei odottanut vainkaan, ei aavistanut lainkaan. Sellaista loppua! Ja seuraavaksi vuorossa lyhyt tiedoite. Vladimir Putinin 3. presidenttikauden ensimmäistä vuotta ovat leimanneet sanan järjestäytymis- ja kokoontumisvapauden järjestelmällinen heikentäminen. Pian valtaantulonsa jälkeen presidentti Putin puhui sen puolesta, että kansalaiset osallistuisivat enemmän yhteiskunnallisiin asioihin. Tilanne näyttää nyt kuitenkin enemmän erimielisten noitavainolta. Amnesty ja SETA vaativat myös koko Venäjää koskevan niin sanotun homopropagandalain pysäyttämistä. Paikallisella tasolla useissa kaupungeissa, kuten Pietarissa, se on lisännyt seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen vainoa ja syrjintää. Venäjän on lopetettava kansalaisvapauksien rajoitukset välittömästi. Hetkinen, anteeksi. Mikäs herra te olette? Hei, mikäs herra te olette? Täällä on lähetys käynnissä. Hei, mikäs herra te olette? Ei.